Laita vaan. Kyllä se on täälle kuuli. Nyt päästään katsomaan. Auttakaa nyt. Älä revikki. Mikä tää on? Joo. Ottakaa karttulla. Mikä paniikki? Ihan rauhassa. Saanko vähän käsittää? Onko siellä varoitus nyt? Joku varoitus! On varoitus. On! Onko? On! Onko varoitus? On! Varoitus! No niin. Ei vastaa. Juoksee takaisin. Kartturin loukku pois sieltä. Juha pois sieltä eestä nyt. Vittu! On tässä ollut räpsiä. Ratsit loppuun! Ottakaa seuraavat autosta toi sammutin! Ei se palaa. Pysäyttäkää niitä! Pysäyttäkää! Joo, pysäyttäkää vaan! Pysäyttäkää huoltoon! Tämmönen nurri. Tankin päästä alkaa palaa. Sitten tietää, ettei ne ota heitti romulla. Sammutin auto palaa! Ei! Ei muuta kuin palokunta paikalle, Sossi! Joo, Sossi vaan. No me lähdetään varmaan. Joo, tää riittää. Pysäyttäkää auto! Hei, älkää Sossilla, mutta ihan pysäyttäkää, koska tässä tarvitaan paloauto! Silloin pakko pois! Sossi, niin sais hyvityksen. Se on sillä vaan. Se voi muuten sitten